Hirvee. Ihanpa. Tuli läskön maistamassa täällä suntapain. Seasoning for shredded pork with salted fish. Elikkä tää pitäis olla mauste jollekin possulle, missä on suolakalaa. Suolakalaa. No. Avaathanpa siitä. Pursukka. Tämä on sisällä. Tämä on nestemä. Mä luulen, että tämä on jotain jauhetta. Mutta tämähän... Nyt en alkoi vähän pelottaa minua. Vähän erikoinen tuoksu. Mutta otinhanpa sieltä lusikkarumaan käteen ja otetaan meniä. Lusikka tuolla näyttää kerran syödyltä ja päräytyksen jälkeen tuotos, mikä tullut, mutta no, kokeillaan maistaa. Hyi, hitto. Nyt ei ollut kyllä yhtään herkullista. Hyi. Hirveetä. Tuntuu nenää saa sitten. 0/5. Ei kiitos. Hyh, kaikkia sitä ihmisille syötetäänkin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni vattevanta. Oi, oi, digipäs se, höp. Noni, hyvät päivät kaikille. Se on morjes.